Se on terästukkuri, myy pääsääntöisesti saumattomia putkia ja pyöräteräksiä. Sitten meillä on sahauspalvelu siinä mukana ja Seinäjoen varastossa meillä on tällä hetkellä noin 3 miljoonaa kiloa terästä. No, asiakkaamat ovat kotimaisia teollisuusyhtiöitä, koneistamoja, mutta jatkokohteet ovat 80% ulkomailla. Keskeinen sijainti, hyvät logistiikkayhteydet, henkilöstön saatavuus on ollut vielä ihan kohtuullista, hyvä yhteistyöverkosto lähellä, Suomenkin mittasuhteissa merkittävästi tätä terästukkukauppaa. Täältä löytyy kaikki hiiliteräkset, mitä Suomesta voi ostaa, löytyy Seinäjoen alueelta ja valtaosa vielä Roveksen alueelta. Uskon tästä alueesta kehittyvän sellainen terästuotteiden keskittymän. Näen tämän kasvavan vielä, tämä on nyt jo hyvä, mutta uskon, että kasvaa täällä. Täällä on jokaista terästuotetta hiiliteräksestä pystyy täältä alueelta ostamaan, jota keskittymään Suomessa muualla tiedä.